niin, tänään meillä on vuorossa pastaa sienikastikkeessa. Jokaisen veto-uistelijan peruselintarvike. Ruokajuomana perinteinen Norrlands Guld. Suomessa ei ehkä niin tunnettu merkki. Keittiö täällä muhii. Vähän tuulesuojaa. Mie kuvaanko siellä kaadat siihen sen herkun oikein niinku. Tämä kannattaa ulauttaa kerralla toinen, että ei höyrysty niin sanotusti tuo pussi sisällä. Noin. Pussi Ja roski. sinne. Sitten tätä kannattaa vähän sevauttaa heti tälleen. Siellä on meidän jätehuoltopisteemme. Vähän meni haaleaan veteen, niin ei vielä sekoitu, mutta Oliko liekki sammunut? Ei se ollut melko varuista perään. Noin, nyt jos meillä olisi kansi keittiössä, voisimme laittaa sen tuohon päälle. Laitamme pienen tuulen suojan tänne vielä, näin. Se saa siellä rauhassa muhia. Kerropa kokki vielä jotain tämän päivän tapahtumista. No, tänään on ihan kohtuullinen päivä. Hieman sumuinen, kaunis keli. Ja kulohelinttikin saatiin. Taisi olla 8 kilon kantturoissa ja 7 kilon kantturoissa ja pari pienempää. Mun mielestä niitä 7 kaloja on 2. Meillä on 8, 8 on, joo. 2 7 2 7, joo. ja vajaa 5. Vajaa 5, kyllä. Mikä on ollut tämän päivän paras väri? Kohoblue. Kohoblue. Kohoblue, ehdottomasti. Maistuu lohelle tänään. Kohta meille maistuu herkullinen Pirkan sienipasta. Kyllä. Nyt ei tarvitsisi tärppiä tulla vähän aikaa, että saadaan rauhassa ruokailut alta pois ja sitä rataa. Kyllä. Keli on kyllä muuttunut aika paljon, että tässä ei aamulla oikein nähty mitään. Sumua oli niin paljon. Siinä oikealla puolella uistelee eilen onnistunut venekunta. Pojat toi 6 lohta rantaa. Siellä oli yli 8 kalaa seassa. Kyllä nyt tässä kun niitä takilaonkeakin kuvailee, niin nyt kun se lähtis. Ai että kun se lähtis, niin sen kaiken parhaan sais tähän videolle. Sit pitäis vaan tuossa varoa, kun menee haavinkaan tuonne nurkkaan, ettei oo saapas tuolla kattilassa. Saatas vähän tuohon sienipastaan, niin lisää makua. Siinä asennossa, kun pitäisi kamera ja takilasta lähtis tosta noin, niin ai että tulisi hieno päivä. Siellä on kyllä Kohoblue ja Kohoblue-levy, että ei sitä tiedä vaikka se lähtis. Täky vaan hävisi tuolta alta, että en tiedä nyt sitten. Onks vene kakkosella kalaa kiinni, kun on seisottu? Minä katoin kanssa äsken, mutta kettu on niin innokas. Innokas, että ei se ole paikoillaan hetkeäkään. Jari oli eilen loppuillasta hetken paikoillaan. Jari oli. Mies joi mietoja ja paukkuja. Ei Kuulemma. tässä maistu viina. Vittu. 2/3 saa pelkkää vodkaa. Ottas nyt se lohi kiinni. Ottas nyt se lohi kiinni. Minkälaista jos mä tuolla muistelen itekseen, jos mä lyhyenä miehenä laitan sen tähän näin, niin Ootas vähän, minä pääsin pitelle sitä siinä, niin mepäs siellä demoamaan sinne. se kuvauttaa kattoa tulee aika paljon. En mie sitä siihen voi laittaa. Jos se on tässä.
En mie niin ala. Ei se oo hyvä. Mitäs se on täällä? Onko se liian kaukana? Ei välttämättä. Vähän se kattoo kuvaa. Paljonkaan se... Miten ihan tähän näin? Niin. Ei se välttämättä ole huono siinäkään. Sehän lyhyenä miehenä niin ihan hyvin tulisi. Mie pärjään kyllä. Ja palataanpas tänne Tärkeimpään pentteriin. Täällähän jo puolelle. vasta pikkuhiljaa Eilen kyllä puhuttiin, että lämpiää. näissä isommissa aluksissa se on suorastaan keittiö. Niin. Pentteriä käytetään silloin, kun puhutaan normaali koko luokan matkaveneistä, mutta nämä suuremmat alukset, niin Keittiössähän Keittiö. se kokkaus tapahtuu. Sitten siirrymme normaalisti salonkiin syömään. ja vaan nyt tän oluen, mie jaksa enää Kuvataanko Tonia vaan oluen? Voisitko hieman kuvailla tuota jaloa tuolta? tunnesta. Jostain on tullut tämmönen tapa, että tähän pitää naputella. Tähän, mistä tää avataan. Tää on ruotsalaista, tää on vähän miedompaa kuin Suomessa, mutta suhahtaa ihan samalla tavalla ja en minä tiedä, minusta maku on taivaallinen. Ihan hyvältä maistuu. Siinäkin on muuten luosha. Tää on Tenolla kiva juokku, siinä on tunturimaisemat ja jokea ja luosha, niin kuin lappalainen sanoo. Ja täällähän tämä meidän salonki sitten sijaitsee. Salonki on nyt vähän sekaisin, Kun oli tuosta ruokailusta puhetta. Täällä meillä on kaikuloitain täällä vasemmalla ja siinä on vähän pilotista häikkää nyt. Ja tästä meitä löytyy normaalisti jokaisen uisteluveneen vakiovaruste iPadi, millä ohjaamme esimerkiksi tätä kameraa. Sitten meillä on seuraavana karttaplotteri. Täältä löytyy eri zoomaustasoja, sieltä löytyy syvyydet ja ajolinjat ja siinä on näköjään pääkallomerkkejä tullut, kun siellä on ollut verkkoja. Sitten sinne on tullut tämmösiä lohen kuvia, kalan kuvia, niistä on saatu tällä reissulla lohia. Sitten seuraava laite. Otetaan hanskat tuosta pois, niin ei vääristä. On muuten hyvät hanskat, tämmöiset neopreenihanskat. Todella hyvät. Mutta sitten on se, tästä en luopuisi koskaan. Vain napin painallus ja taas käännytään. Jokaisen uisteluveneen ehdoton varuste. Autopilotti. Allekirjoita. Sitten siellä on termospulloa ja puukkoa ja puntare. Puntari on tuolla. Punaviinilasi on siinä ja noin ja noita tarvitaan kohta kun syyää. Sitten siellä on pari houkkaria ja hammastikkuja ja täällä on raksipäitä ja pari sytkäriä ja viestintäväline koti Suomeen voi soittaa aina välillä tai laittaa kuvaa viestin mammalle. täällä on sitten vielä nämä kaukohallintalaitteet. Niin sanotusti. Tässä on. Voitko hieman kippari esitellä? Mistä haluat, että aloitan? Aloita sieltä oikeasta laidasta sitä. No täällä on ihan alhaalla, täällä on avain. Tästä käännetään aamulla, niin se lähtee käyntiin. Jos on viileä aamu, niin tässä on ryyppy. Onko niin kuin ryyppi? Se ei ole se sama ryyppy, jota Jari otti eilen. Sitten tässä on R. Sillä mennään taaksepäin. N:llä ollaan paikoillaan. Ja F:llä mennään eteenpäin. Sitten täällä on tämmönen up ja down. Se on niin kutsuttu trimmi. Sillä trimmataan koneen kulmaa ajaessa. Se näkyy sitten, tästä mittarista näkyy se. Voisitko hieman demonstroida painaista siitä napista, niin näemme miten mittari liikkuu. Noin. Ja sitten alas. Noin. Sitten tullaan alaspäin, meillä on polttoainemittari. Punaisella. Jokainen varmaan luonnollisesti tietää, että Onko tuolloin polttoaine vähissä, kun se on tuolla E:n päässä? kyllä, silloin pitää lähteä, tai mielellään jo olla kotisatamassa. No niin, sitten mikäs tämä pyöreä tässä on? Tämä. Tämä.
Tämä on kertomatta. Ai on? On. Jäikö se välissä? Käyntinopeusmittari. Kertoo. Tällä hetkellä meillä on kierroksia tarkalleen 1254. Sen kyllä katsoin täältä sitten, kun meillä on nykyaikainen NMEA-tiedonsiirtoväylä. Tässäkin on hirveästi niitä numeroita ja kaikkea. Pitääkö silloin olla jo kotona, kun se on punaisella? Ei, silloin on liikaa kierroksia koneessa. Silloin otamme... Ei helvetti sen. Kahvaa hieman taaksepäin. Kyllä. Aivan. Mutta kysyit tästä pyörästä. Tähän ei ole koskettu moneen tuntiin. Tämä on aivan ylimääräinen. Me korvaamme tämän tuotteen tällä tuotteella, jota emme koskaan voi kehua liikaa. Miten muuten keittiö? Perkele, ettei pala ruokapohjaa. Mitenkäs täällä niin sanottu kemiallinen reaktio on tapahtumassa, vesi rupeaa lämpiämään. Meidän keittiö on vaan tulvii vettä vähän tuota. Keittiö tulvii vettä. Ai kun voisitte katsoa tämän tuoksun tämä aistia. Kun aisti sitten, niin tästä sitä uistelija tykkää, pirkkapastasta. Siitä pitäisi tehdä kyllä ihan semmonen kansallinen uisteluruoka. No niin. Olemme esitelleet nyt meidän keittiön, salongin, ohjaamon, laitteiston. Aina pari pikkujuttua, mitkä on kertomatta, mutta ei nyt ole niin olennaisia. Tärkein taitaa olla tuolla oikeassa laidassa, kyllä, tuolla karttaplotterin oikealla puolella. Pitäisikö meidän muuten nyt, kun se kamera on siinä, niin pitäisikö meidän... Mikäs tämä on? Meillä on täällä tämmönen, tätä kutsutaan iglo. Lausutaan iglu. Kylmälaukku. Mikä sieltä se aukeaa? Täältä aukeaa, sarasta aukeaa. Sitten tästä kotetaan. Tää on tämmösiä kylmälevyjä, muutama kappale tossa. Siinä on vähän syöttiä, lohen syöttiä. Tossa on tommosia, niistä oli äsken puhetta mitä ne on. Tuttuja. Äitini tekemää piirakkaa. Ihana piirakka. Matti ei tätä väsy kehumaan. Tää on hyvä. Mutta sitten vielä yksi. Mötköjä täältä löytyy. Mötköjä on mötköjä siellä kuule. Onko? Ai että. Ihana lohi. Ihana lohi. Vähän pyöritti rullaa. Mikäs tällä on täällä selässä? Se on selässä? merkattu kala. Joo, aivan. On, mutta... Täällä on niitä lötköjä nyt tänään vähän kertynyt. Välttämättä joka päivä Suomessa on tämmöstä. Vähän isompaa lötköä. Tämmöstä lötköä täältä löytyy. No, siinähän on jo ihan potrapoika. Tässä on tää vähän tämmöstä. 8 kiloa vähän päälle. On ja sit tossa. No vähän perkele. Anteeksi. Miinuspiste tulis kotona taas tosta. No 7 kalaa tossa taas yksi ja... Näitä nyt on tässä. Mites nää nyt oli täällä? Poila on pötkö kiinni tuossa vielä. Meillä on pötkö kiinni. Näkyykö tuonne asti tällä kameralla, mutta veneen numero 2 siellä väsyttelee juuri kalaa. Meidän pitäis vähän... Meidän pitää ottaa oikealle. Millä me teemme sen? Eikö se ole tämä hieno tuote täällä? Katsotaan, elä vielä. No niin, otetaan hyvä kuva. Otetaanko nyt vai 2 napsua? Ota 2. Saadaan hieno video. Ja voitte huomata, että tuolla kulkusuunnan lukema muuttuu. Joo. Näin. Pari pistetään tuolla. Pitäisikö nyt jo luovaa? Sanohan loppu. Vie pakkaan nää tänne, niin sit jos ehkä illalla vielä kuvataan, kun jos myö pari saatais lisää, niin lähtis Matiltakin tuo tukka pois.